So you're having a set of skills that has been pruned or has been taken from different places. You're having a set of views that has been fished from different places. So you are really likely to have an impact in a way that you disrupt the norm. Mukavaa päivää täältä TE-Live Hämeestä. Tervetuloa seuraamaan jälleen TE-Liven lähetyssarjaa maahanmuuttaneiden onnistumisia ja haasteita työelämässä. Viimeksi käsiteltiin mentorointiohjelmaa Think African toimesta ja tänään saadaan myös sille jatkoa, sillä TE-Live-tiimi kävi kuvaamassa Think Africa ry:n Sofia Achamea ja Think Career-ohjelmaan osallistuvia Patience Wanialaa ja Youssef Idlibiä. Seuraavaksi me saadaan sitten tänne studioon ihan livenä vieraaksi Live-säätiöstä projektipäällikkö Kaisa Bibani. Ja tätä TE-Live-lähetystä on ollut rakentamassa etnisten suhteiden neuvottelukunta Etno, Live-säätiö, Think Africa ry, ELY-keskus, TE-palvelut ja EURES ja TE-Live Häme. Ja lähetys kytkeytyy samalla Talent Boost-toimenpideohjelmaan. Ja muistathan, että voit lähettää meille koko ajan tämän lähetyksen ajan chattiin kysymyksiä. Mutta nyt pidemmittä puheitta, tervetuloa mukaan TE-Liveen Kaisa. Kiitoksia. Kiva päästä paikalle tänään ja mahtavaa päästä keskustelemaan tärkeistä aiheista. Kyllä. Hei, sinä työskentelet projektipäällikkönä Live-säätiöllä, niin kerrohan aluksi vähän Liven toiminnasta. Pikkainen, me nähdään tämmöinen pieni video vielä, mutta kerro siitä aluksi. No, me ollaan pääkaupunkiseudun suurin erityisammattioppilaitos ja rohkenen sanoa, että alueen paras tämmöinen kehittämis- ja kuntouttamis- ja koulutuskeskus. Kyllä. Tehdään valtavasti töitä muun muassa näiden monimuotoisuusteemojen parissa ja monikulttuurisuusteemojen parissa. Meillä on vuosittain yli 5000 kuntoutus- ja koulutuspuolen asiakasta ja 1500 tutkinto-opiskelijaa. Kyllä. Eli ollaan iso laitos ja toimitaan monipuolisesti ympäri Suomen, myös täällä Lahdessa. Kyllä. Hei, mennään katsomaan teiltä video. Kiitos. Jokainen elämän varrella kohtaamamme ihminen jättää meihin jäljen. Olemme siis monella tapaa kohtaamiemme ihmisten summa. Kun vetäydymme omiin pieniin kupliimme, on riski, että summattavaa löytyy koko ajan vähemmän ja vähemmän. Rajaamalla ihmisiä elinpiirimme ulkopuolelle rajaamme samalla omaa kokemusmaailmaamme ja kavennamme mahdollisuuksiamme kasvaa ihmisinä. Me Livessä uskomme monimuotoisuuteen, vastavuoroisuuteen ja lähimmäisen rakkauteen. Uskomme Suomeen, jossa kaikenlaisista taustoista ponnistavat ihmiset elävät ja toimivat menestyksekkäästi yhdessä. Rohkaisemme kaikkia kohtaamaan toisensa ennakkoluulottomasti ja empaattisesti, ihminen kerrallaan. Samalla kutsumme vastaamaan 4 kysymykseen. Millaista olisi elää Suomessa, jossa kenestäkään ei puhuta heikkona lenkkinä? Suomessa, jossa jokaisen ihmisen perusoikeus on kasvaa parhaaksi omaksi itsekseen. Suomessa, jossa ennakkoluulot ovat kääntyneet mahdollisuuksiksi. Suomessa, jossa ei puhuta normaalista ja epänormaalista. Tule mukaan rakentamaan kanssamme Suomea, jossa jokainen ihminen tulee nähdyksi, kuulluksi ja tarvituksi. Suomea, joka on enemmän kuin osiensa summa. Hei, kerrohan aluksi Kaisa, että miten sinun urapolku on johdattanut sut Live-säätiölle? Joo, mä menin työllisyysvalmentajaksi tämmöiseen ESR-hankkeeseen, jossa tuettiin syrjäytymisvaarassa olevia nuoria, toimi heille työvalmentajana ja siinä hankkeessa pyrittiin auttamaan monialaisesti nuoria näiden nivelvaiheiden yli, jossa tosi usein moni putoaa ja siellä myöskin teeman mukaisesti oli paljon maahanmuuttajataustaisia opiskelijoita ja työssä olevia, oppisopimuksella olevia opiskelijoita ja heitä siinä tuettiin sitten työllistymään ja osa kouluttautui sitten muille aloille, mutta siinä kyllä pääsi aika hyvin tutustumaan niin
työyhteisöjen ja organisaatioiden näihin ehkä jopa puutteisiin, mutta myöskin sitten nuorten ja maahanmuuttajanuorten haasteisiin työllistyä, että siinä saisit semmoisen eturintaman näkökulman siihen ja sitä kautta sitten pikkuhiljaa edennyt projektipäällikön tehtäviin, mutta koulutan myös näitä työllisyysteemoissa ja maahanmuuttajiin liittyvissä teemoissa ja monikulttuurisuus ja etenkin monimuotoisuusteemat nyt viime aikoina ollut kovaa huutoa. Joo. No, miten sitten Live-säätiö edistää maahanmuuttajien työllistymistä? No siis tietysti sen lisäksi, että meillä on vuosittain satoja tutkinto-opiskelijoita nimenomaan maahanmuuttajista, niin meillä on myös tämmöistä täydennyskoulutusta, kielikoulutusta, ihan siis perustason suomen kielen koulutusta, mutta sitten meillä on myös kuntoutusta ja tämmöistä niin kuin räätälöityjä palveluita just semmoisille kohderyhmille, joilla on erityistarpeita muun muassa. Sen lisäksi me tehdään ihan yritysten kanssa vankkaa yhteistyötä, eli tehdään tämmöistä yritysvalmennusta, meillä on lukuisia hankkeita, joissa edistetään maahanmuuttajien työllistymistä, mutta myöskin sitä yrityspuolen vastaanottavuutta, että siinä tehdään vankasti yhteistyötä alueellisten yritysten kanssa. Ja tietysti me koulutetaan ihan yrityksiä ja yksilöitä näissä monimuotoisuusteemoissa. Että kyllä mä ajattelen, että tietoisuutta lisäämällä saadaan myös tätä työllistymistä parannettua ja siinä ollaan ehkä edelläkävijöitä pääkaupunkiseudulla. Kyllä. No teillä on tulossa itse asiassa tämmöinen ESR-hanke on niin kuin työn alla, niin kerro tästä vähän lisää. Joo, me siis lähdettiin tavallaan haastamaan itsemme siinä, että miten me pystytään ratkaisemaan nämä tämänhetkiset työvoimaongelmat. Eli me tiedetään, että meillä on toisaalla vastaanottavuuden kanssa haasteita, pitovoiman kanssa haasteita, mutta sitten meillä on valtava potentiaalinen joukko työllistyviä maahanmuuttajia, jotka ei pääse töihin. Että tavallaan tämä silta piti rakentaa ja siihen me kehitettiin tämmöinen työtakuumalli. Ihan siis kylmä soittoa yrityksille, että lähdettekö mukaan tällaiseen. Ja ihan jokainen tarttui siihen, eli kaikki yritykset, joihin oltiin yhteydessä, päätti lähteä mukaan. Eli rakennetaan tämmöinen hyvin intensiivinen valmennusjakso hankkeen aikana, jonka kautta työttömät työnhakijat kulkee. Sen hankkeen aikana ja valmennuksen aikana he pääsevät jo tutustumaan näihin työtakuuyrityksiin. Eli sellaiset yritykset, jotka mahdollisesti tarjoaa sitten takuulla sen työpaikan. Ja valmennusjaksoon kuuluu tämmöinen bootcamp-jakso, jonka aikana tutustutaan suomalaiseen työelämään, ammattisanastoa harjoitellaan intensiivisesti, mennään sinne työpaikalle tutustumaan, tehdään ihan tämmöisiä työharkkapäiviä ohjatusti. Samaan aikaan meillä on tämmöinen mentoriohjelma, eli tavallaan sinne työpaikalle rakennetaan se tuki valmiiksi. Jos ei siellä sitä ole, niin tehdään se. Ja samalla me koulutetaan myös ihan tämmöistä työn ohjausta, eli meillä on työpaikkaohjaajan koulutus Livessä, joka on räätälöity nimenomaan maahanmuuttajatyöntekijöiden ohjaamiseen. Eli saadaan myös tämmöistä kulttuuritietoutta, että se ei ole vaan sitä työn ohjausta, vaan myös sitten paljon muuta, mitä siihen maahanmuuttajien työllistämiseen kuuluu. Kyllä. No millaisia haasteita maahanmuuttaneet voivat kohdata siellä työelämässä? No siis haasteita on useita. Kohtaanto on tietysti yksi ongelma, että ei välttämättä maahanmuuttajat ei löydä niille avoimille työmarkkinoille, mutta sitten tietysti ehkä jonkun verran myös rasismikysymys tulee tässä, että onko ennakkoluulot sellaisia, jotka estää, mutta kyllä mä luulen, että pääasiassa me tarvitaan sinne työyhteisöihin enemmän ymmärrystä, tämmöistä ennakkoluulottomuutta ja se, että otetaan tämmöinen yhteisöllinen asenne tähän niin kuin Suomen työvoimatilanteeseen, että hei, meillä on iso ryhmä potentiaalista työvoimaa, jota me voitaisiin hyödyntää ja tavallaan, että ollaan me niitä pioneereja, tehdään me toisin ja tavallaan tällä, että rakentamalla sitä yhteisöllisyyttä ja tämmöistä yhden Suomen periaatetta, niin kyllä mä uskon, että me saadaan kaikki töihin, mutta sitten tietysti kielihaasteet ja kaikki tämmöiset niin kuin yksilölliset haasteet, niin ne on taklattavissa. Me ollaan esimerkiksi kehitetty tämmöistä digiperehdytysmateriaalia, että semmoinen henkilö, joka tulee perehdytykseen, niin saa tämmöisen visuaalisen perehdytyksen, johon liittyy mahdollisesti kuvia tai ihan tämmöistä niin kuin pelillistämisen muodossa perehdytetään työhön. Ja sitten tietysti tämä mentori ja oma valmentaja siellä työpaikalla. Että jos siellä työpaikalla yksi henkilö käyttää resurssinsa siihen, että saadaan mahdollisesti 50 uutta työntekijää, niin miksi ei?
Kyllä. Miksi ei? No puhuit siitä yhteisöllisyydestä, niin miten sitä voi lisätä? Miten se kasvaa? No mä taas palaan tähän yhden Suomen periaatteeseen, että jos ajatellaan, että me ollaan kaikki yhdessä samassa veneessä, niin se jo, jos mikä kasvattaa yhteisöllisyyttä. Mutta kyllä mä ajattelen sen, että jokaisen ihmisen täytyy se empatia itsestään kaivaa, asettaa itsensä toisen tilaan, asettaa itsensä toisen kenkiin ja tavallaan sillä laajentaa sitä omaa ennakkoluulottomuuttaan ja semmoista niin kuin, ehkä vähän madaltaisi sitä varauksellisuutta ja lähtisi pelottomasti vaan palkkaamaan niitä maahanmuuttajataustaisia sinne työpaikalle ja katsoa, että miten se sujuu. Et meillä on kuitenkin Suomessa niin yrittäjillä kuin sitten työntekijöillä on vahva oikeusturva, että tavallaan kukaan ei hukku siihen, jos ottaa sen yhden työntekijän sinne harjoittelemaan vähäksi aikaa ja katsoo, että miten tämä sujuu tämä homma. Sitten tietysti kaikki muut tämmöiset kielihaasteet, nehän on sellaisia, että ne on ratkaistavissa. Meillä on nykyään tosi moni sellainen työpaikka, jotka tarjoaa suomen kielen koulutusta työaikana. Että se, että jos muutaman tunnin viikossa käy kouluttautumassa ja oppimassa suomen kieltä ja yritys saa hyvän työntekijän, niin taas miksipä ei. Kyllä. Ja lopuksi mä sanon, että Suomi Oy on meidän kaikkien. Ja me ollaan kaikki vastuussa siitä. Ja se, että pidetään huoli siitä, että kaikki mahtuu tänne, kaikki pääsee töihin ja pidetään huoli siitä, että siellä töissä ihmisillä on hyvä olla, integriteetti säilyy, niin tällöin myös Suomen integriteetti säilyy. Tällöin me pystytään myös pysymään kilpailukykyisinä jatkossakin, meidän talous kukoistaa ja saadaan tänne aidosti kansainvälisiä, myyviä, uusia, olipa sitten innovaatio, mikä tahansa, millä alalla tahansa, niin me pystytään olemaan tämmöinen menestynyt kansainvälinen tekijä, mutta kyllä se vaatii meiltä vielä vähän askelia siihen suuntaan. Kyllä. Ja tuossa mainitsitkin, että miten voidaan kouluttaa siellä työpaikoilla niin kuin työpäivän aikana, niin muun muassa Työpaikka Suomi on tällainen yksi ohjelma, mitä voi hyödyntää. Vielä mä vähän möyhennän lisää, että mistä pitäisi lähteä liikkeelle niin kuin just tämä yhteisöllisyys, että sanoit, että se on se tietenkin jokaisen henkilökohtainen vastuu, mutta jos nyt ajatellaan ihan konkreettinen työpaikka, mitä siellä niin kuin, mitä voisi tehdä ihan ekana? No kyllä se lähtee sieltä yrityksen strategiasta, eli se pitää olla siellä rakenteissa. Se pitää olla rakenteissa ja yrityksen kaikki työntekijät, heidän tulee olla tietoisia, että missä mennään, mutta heidän tulee myös sitoutua siihen. Eli tämmöinen sitouttaminen ja se, että se tehdään osaksi sitä yrityksen toimintaa ja nimenomaan näkyväksi osaksi yrityksen toimintaa. Että se ei jää niihin kauniisiin kansioihin ja se, että meillä on kerran vuodessa näyttää jossain palaverissa, että me tehtiin tällainen, vaan se, että se on aidosti läsnä ja yrityksessä näkyy se monimuotoisuus, yrityksessä näkyy ne erilaiset ihmiset ja niiden ääni kuuluu. Niin tällä mä uskon, että pystytään aidosti edistämään yhteisöllisyyttä ja monimuotoisuutta työpaikoilla. No onko jotain rohkaisun sanoja, miten haluaisit rohkaista työnantajia sitten juuri näihin tekoihin? Minkälaisia niin kuin viestejä haluaisit heille lähettää juuri nyt tässä hetkessä? No siis mulle ehkä mä oon niin kuin tämmöisen sosiaalisen vastuunkannon äänitorvi ja tällöin mä näen, että kaikilla yhteisöillä, kaikilla ekosysteemeillä tässä isossa Suomi Oy:ssä on vastuu ottaa myös tavallaan se ensiaskel siihen muutoksen suuntaan ja se, että me kaikki halutaan meidän talouden edistämistä, me halutaan kaikki, että meillä on stabiili ympäristö, jossa kaikki voi tehdä töitä ja ne on perusoikeuksia ja tavallaan, että ymmärretään, että meillä jokaisella yksilöllä, jokaisella organisaatiolla on yhtä lailla vastuu edistää näitä asioita, että ei me voida aina odottaa, että no hallitus määrää sieltä jonkun säännön meille, vaan se, että me otetaan ne ensiaskeleet ja tehdään niitä muutoksia vaativia askeleita ja tälleen edistetään tätä yhteisöllistä hyvää. No sitten tämmöinen, saat visioida nyt vähän semmoinen oman kuvan, millainen on semmoinen ideaali yhteiskunta, että millaisen tulevaisuuden vision sä haluaisit nähdä toteutuvan? No
Mun mielestä toi Live-säätiön video sanoi äsken aika hyvin, että yhteiskunta, jossa jokainen saa elää ja jokainen saa tavallaan tuoda sitä omaa itseään, niin kyllä mä haluaisin nähdä sellaisen Suomen, jossa jokainen voi päästä täyteen potentiaaliinsa. Mä haluan nähdä sellaisen Suomen, jossa ihmiset ennakkoluulottomasti kohtaa toisensa niin kadulla kuin työpaikoilla. Mä haluan nähdä sellaisen Suomen, joka on valovoimainen, joka pärjää tuolla maailmanmarkkinoilla, jossa koulutus kukoistaa ja ihmiset voi hyvin ja meillä on töitä kaikille tarjota. Ja se, että tavallaan myöskin me ihmisinä otetaan vastuu siitä meidän ympäristöstä ja kaikista näistä ilmiöistä, jotka vaatii meidän huomion. Kyllä. Hei, kiitos jo todella inspiroivasta keskustelusta. Ja nyt mennään katsomaan seuraavaksi sitten Think Africa ry:n video. Ja siellä puhutaan heidän tämmöisestä Think Career mentorointiohjelmasta. Niin mennään katsomaan. My name is Sofia Achamme and I'm a project coordinator at Think Africa. Think Africa is a Finnish association that's working to improve the lives of people of African descent in Finland who have migrated to Finland. We try to do that by having different activities and projects that could improve their well-being and also their economic and social capability in Finland. So for example, the mentorship program Think Career is focused on helping immigrants find their footing in Finland. It's for anybody who's not able to find a job in their field, so then we match them with someone. The best benefit, I think, is a group of people who are in the similar situation as a mentor or as a mentee. So you kind of meet new people who are with you, so you kind of have this support environment and also feeling that I'm not alone. And also, of course, the support that we give through the different workshops that we have that could improve their lives. And also the mentor, of course, would also support them in their professional journey. We have these workshops, I would say once a month or once every 3 weeks. Then we have online and in person, so then everybody's also able to meet and network. Not only jobs, but also business partners, because sometimes you find people who have the same idea as you, and then together they partner and actually create something. So we've heard a lot about that at least. We have to set their expectations to the mentees that we're not here to provide you a job, we're not able to, but we will help you in your career journey. So I think perhaps that could be the one thing that could be disappointed, that they're not able to go somewhere where they'll just be given a job, but it doesn't work like that. So finding a community like Think Africa, then you're able to see also not only people in your situation, but people who have also overcome that, and you're able to have some sort of mirroring and also reflection of what can you do to also get there. So I think the community aspect should be highlighted always. Welcome. I would like to say to them welcome, and if you need any more information, please contact me. ما olen Yusuf Idlibi, ma olen rakennusinsinööri. Mulla on todistus Syyriasta 2006. Ma olin työskentelen Dubaissa ja Qatarissa melkein 15 vuotta infrastruktuuri ja rakennus. Mulla on 3 vuotta ja mä opiskelin Suomea ja sitten nyt mä opiskelen rakennusala. Mä kysyin häneltä ehkä vuosi sitten, ja sitten hän sanoi, että ei ole rakennusinsinööri, voi auttaa sinua. Ja sitten kun tuli rakennusinsinööri, hän sanoi, että nyt hän on valmis auttaa sinua. Ja sitten mä olen iloinen. Se on 3 kertaa me tapamme netistä Zoomissa. Mä kysyin häneltä, mitä minä haluaisin kysyä, ja sitten hän auttaa minua, kun minä en tiedä esimerkiksi firmat, ja sitten mä kysyn häneltä, mä haluaisin työskentellä infrastruktuuri. Hän sanoi, että tämä firma sinä voit kysyä tai sinä voit seuraa LinkedInissä, ja sitten sinä voit näyttää, kun ne tarvitsevat työntekijää. Mä sanon, että mä tarvitsen tämä ja sitten hän antaa minulle idea, mitä minä täytyy tehdä. Ensimmäinen challenge Suomessa se on suomen kieli, koska kun meidän ammatti on vaikea, kun sinä työskentelet, sinun täytyy olla esimerkiksi taso C.
Ja sitten taas se on niin vaikea. Nyt mä opiskelen rakennusala, mä ymmärrän kaikki, mutta mä haluaisin tietää suomeksi, mitä se on. Mä haluaisin, että kun minä aloin töitä, mä voin kestää enemmän koko elämä. Minä ajattelen, että kun ihminen pakolainen tai hän tulee Suomeen, hänen täytyy katsoa ohjelmaa ja sitten hän voi ottaa uusia asioita ja mitä hän tarvitsee. My name is Patience Wanjala. I am originally from Kenya and I've been living in Finland for the past 4 years. I have a background in construction engineering. I studied in a university in Kenya. The name is Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology. And I also obtained a master's in construction project management from the same university. And prior to my coming, I was working as a lecturer in that university. And other than that, I was also doing my own other independent tasks of managing construction projects, either for clients or for friends, maybe some family members. So the reason why I moved to Finland is more family. When I came to Finland, it wasn't easy for me to find work because I think transferring skills and the kind of education that we've had from Kenya to Finland was a little bit difficult. But through help, and I got into this program by Hanken University, and that is how I landed a job in Finland. And at Payco, what I actually did was more of sustainable designs. Currently, I'm studying at HAMC. I'm taking a second master's in sustainable technologies. Being a mentor and having been mentored myself, so I stand from both aspects, as a mentor and as a mentee. For a mentor, I believe it's mutual benefit. So there is a way that I'm learning to express myself as being a mentor. There are some soft skills that I'm gaining by being a mentor. And the most important aspect for a mentor is that they enjoy seeing the person they are mentoring develop themselves. As the other person grows, the person I'm mentoring, I'm also growing as a mentor. So I'm developing my listening skills, for instance. I'm developing my communication skills. I'm also developing my personality. So I become at least more liberal and I open my mind to their ideas. So to me, it's like mutual benefit for both mentors and mentees. For the mentee, you expand their links, I'll say that, their networks, but also the mentee can expand your networks and links because there is also their own perspective and there are people they know. They also have their own network that you can discuss and you figure out it is helpful to you. It is a growth on both ways, the way I see it. So the mentor is guiding, and the mentorship really will not be driven by the mentor, but it will be driven by the goals of the mentee. So it is a benefit in both ways. They have their goals and you're basically just trying to push them into achieving the goals. Yeah, there are quite a number of challenges, I'll say. If the mentee, for instance, puts it upon the mentor to define the goals for them, then it becomes a bit difficult because then they change you from being a mentor to probably being a coach or something different. The whole idea is that you develop your skills, you develop your also way of thinking or expand it, and you're also taken to the direction of where you are likely to get the job, but the job might not be handed to you by the mentor. Both mentee and mentor, it's not a paid job, for instance, so you all need to really define what works for both of you. So the balance, are you going to find some time where you can have input, and it will be for both sides. So far we've had 3 meetings. They have gone quite well. The first meeting was just to get to know each other and try to define the goals, and like I said, it's driven by the mentee, and my mentee was quite forward. He was really quite active, and he said what exactly he wanted and what he was looking for, which was quite good for us. So it was easier for us to define the next steps. So we used that time to get to know each other and define the next steps. And now we are moving forward with our next steps, which is basically trying to expand our networks, at least for the mentee, and then try to broaden the aspects of the career, because for us this is more of career-oriented mentorship, so to expand the possible career path that he might take in this industry in Finland.
if you see the person you're mentoring develop themselves, that is a really big achievement for the companies. I would really like companies to get involved, and I also want companies to be really open to tap into diverse culture, diverse skill set, because it's beneficial to them, not only for the company's skill set, but also for their marketing strategies. Ja siinä nähtiin Think African terveiset heidän mentorointiohjelmastaan, eli tämä Think Career. Mutta mitä sanoisit, Kaisa, että millaisia valmiuksia tulisi olla, että kun lähtee mentoriksi? No kyllä mä näen, että läsnäolo ja semmoinen kohtaaminen ja semmoinen asiakkaan näkeminen siinä, missä se asiakas on. Et se on semmoinen niin kuin Søren Kierkegaard on aikoinaan tämmöinen tanskalainen filosofi todennut, että jos haluat aidosti auttaa jotain ihmistä, niin sun pitää ensin löytää se ihminen. Ja tavallaan niin kuin lähtee sieltä käsin, eikä niin, että itse kontrolloi sitä ja tavallaan itsellä on joku visio sille asiakkaalle, vaan se, että olipa sitten kyseessä työntekijä, asiakas tai mikä tahansa mentoroitava, niin kyllä se pitää aina lähteä sieltä heidän voimavaroistaan, heidän tarpeistaan, että kuljetaan rinnalla, tuetaan ja jossain vaiheessa toivon mukaan tekee itsestään sitten turhan. Kyllä. Että se on niin kuin se tavoite mentoroinnissa ja kyllä mä näen, että Think Africallakin on tosi hyvä periaate tuossa ja hyvä toimintamalli ja toivon heille menestystä ja kyllä. Tarkoitus olisi mahdollisesti tehdä jotain yhteistyötä heidän kanssaan. Joo, kyllä, kiva juttu. Nyt katselen tätä chattia, että nyt ei ole tullut ihan suoraan niin kuin sinulle semmoisia sopivia kysymyksiä, että nämä on enemmän nyt tämmöistä työnhakijoiden kysymyksiä, jotka toki on tärkeitä, mutta muistakaa, että voitte siis tosiaan lähettää edelleen niitä kysymyksiä, kun lähetys päättyy, niin vielä on 10 minuuttia sitten aikaa. Ja aina tietenkin varmasti voi sinunkin ottaa yhteyttä. Niin kuin, ilman muuta ja voidaan chattiin laittaa myös mun yhteystiedot ja Live-säätiön yhteystiedot. Kyllä. Meihin saa olla yhteydessä ja voidaan katsoa, että mitä palveluita voidaan räätälöitä just nimenomaan teidän yrityksille. Ja toki myös työnhakijat ja koulutusta etsivät ja opiskelijat voivat myöskin hakeutua Livelle, että olemme kaikille avoin talo. Kiva, niin että konsultoitte myös. Ilman muuta. Joo, kyllä. Joo. No, täällä oli sitten vielä tämmöinen kysymys, että jos työnantaja haluaisi palkata Liven kautta työntekijän, niin kenen tulisi olla yhteydessä? Ja sitten onko jotain tahoa, mistä saisi sitten lisätietoa niin kuin erilaisista tukimuodoista, vaikka palkkatuesta? No www.livesaatio.fi. Sieltä löytyy työnhakijoille, työnantajille kuin myös sitten viranomaisille tietoja, että mitä palveluita meidän kautta saa. Ja mitä tulee palkkatukeen ja näihin toimiin, niin ne yleensä hoidetaan TE-toimiston oman valmentajan kautta. Mutta hyvähän se on, että myös työnantajat on niistä tietoisia. Eli jos tulee sellaisia työntekijöitä, jotka on palkkatuella mahdollisesti palkattavissa, niin silloin TE-toimistoon yhteys ja sitä kautta haetaan se hakemus ja laitetaan asia pyörimään ennen kuin työntekijä aloittaa työt. Kyllä. Ja meidän opiskelijoita valmistuu tosiaan vuosittain 1500 ja heille totta kai aina etsitään töitä. Meillä on itse asiassa noin 3500 yritysyhteistyökumppania tälläkin hetkellä ja mukaan mahtuu meidän isoon perheeseen ehdottomasti ja meillä tehdään myös laajasti hankkeita ympäri Suomen, jolloin myös sitoutetaan paikallisia yrityksiä mukaan ja hyvä silloin on olla siellä meidän asiakkuusrekistereissä. Kyllä. Onko jotain vielä, mitä ei ole käsitelty? Siis varmasti tätä voisimme jatkaa edelleen, mutta tähän loppuun kysyn, että onko jotain semmoista, mitä haluaisit vielä mainita? No joo, siis meillähän on tulossa nyt isoja uudistuksia, eli on tämä TE-uudistus tulossa ja kotiutumislakiin on tulossa muutoksia ja silloinhan tavallaan se vastuu siirtyy sieltä hallinnon tasolta paikallistasoille, eli kunnille siirtyy työllistämisvastuu ja kyllähän me ollaan kaikki yhden tai toisen kunnan kuntalaisia ja tällöin on myös tärkeää tarttua toimeen nyt jo tässä vaiheessa ja tehdä sellaisia toimenpiteitä omissa organisaatioissa, että voidaan edistää
ja edesauttaa näiden kuntien onnistumista tässä työllistymishaasteessa. Ja kyllähän meillä on isoja haasteita edessä. Et meillä on muun muassa sote-ala, joka on kriisiytymässä pahastikin työntekijäpulan takia. Ja tavallaan nyt ne paikallisorganisaatiot, että nyt on aika tarttua toimeen ja monimuotoistaa ne omat organisaatiot ja sallia ja tehdä tilaa myös erilaisuudelle. Ja me ollaan Live-säätiö tietysti apuna teille siinä. Joo. Oliko vielä joku pallo, minkä haluat heittää erityisesti yrityksille? No kyllä. Meillä on siis Live-säätiöllä tämmöinen yhteiskunnallinen yrityshaaste. Eli haastetaan meidän yhteistyökumppaneita tämmöiseen sosiaaliseen vastuulliseen tekoon. Ja nyt mä heitän teille pallon ja toivon, että jokainen tarttuu toimeen, ottaa yhden tämmöisen sosiaalisesti merkittävän toimenpiteen omassa organisaatiossaan ja sitä voi somessa mainostaa ja uskonpa, että se tekee myös hyvää yrityksen imagolle, että sillä tavalla. Kiva. Hei, kiitos tästä Kiitos. Kaisa ja kiitos oikein loistavasta haastattelusta. Toivottavasti nähdään sua uudelleen täällä. Kiitos, oli mahtavaa olla ja Joo. toki tullaan uudestaan. Joo, kyllä. Kiitti. Ja kiitos myös sulle, hyvä katsoja, kun olit mukana. Ja anna meille myös palautetta, sillä me halutaan kuulla, että miten onnistuttiin tänään ja kuinka voidaan palvella sua vielä paremmin. Ja tämä lähetys, samoin kuin tulevat lähetykset, löytyy osoitteesta te-live.fi. Ja tätä samaa sarjaa tullaan näkemään vielä ensi keväänä. Mutta tässä vaiheessa toivotan kaikille mukavaa päivänjatkoa ja nähdään seuraavassa Te-livessä. Moi moi!